Olet varmasti saanut joskus elämäsi aikana niitä ihan klassisia ihmissuhteen neuvoja. Tiedähän sellaisia elämänohjeita, joita näkee jossain Instagramin inspiraatiokuvissa tai kirjailuissa sohvatyynyissä. Joo, todellakin. Kommunikoi avoimesti tai aseta omat rajasi. Nimenomaan. Ja sitten joku, ole vain rehellisesti oma itsesi. Mutta mietipä hetki sitä todellisuutta. Kun sä seisot siellä keittiössä ja olet juuri joutunut ihan oikean tulenpalavaan konfliktin kumppanin tai vaikka työkaverin kanssa. Aivan. Pulssi hakkaa ja ääni kohoaa. Just niin. Ja yhtäkkiä nuo neuvot tuntuu, aivan täysin hyödyttömiltä. Se on vähän niin kuin joku huutaisi sulle turvallisesti kuivalta maalta, että hei, ui vähän paremmin, kun sä olet itse just uppoamassa aaltoihin. Tuo on kyllä erittäin osuva kuvaus. Kuulostaahan ne toimintaohjeilta, mutta todellisuudessa ne kuvaa ainoastaan sitä lopputulosta. Niin, tavallaan sitä päämäärää. Joo, täsmälleen. Se on vähän sama, kun sä menisit lääkäriin murtuneen käden kanssa ja lääkäri antaa sulle hoito-ohjeeksi paranne. Vau, okei. Joo, tuo ei todellakaan hirveästi auta siinä hetkessä. Ei, niin, koska se ei tarjoa yhtään minkäänlaista mekanismia siihen, miten asioiden tilaa oikeasti muutetaan. Ja jos tästä syystä me otetaan tänään tähän meidän syväsukellukseen käsittelyyn englanninkielinen essay nimeltä The Implicit Treaty, eli implisiittinen sopimus. Ja tämä teksti on aivan loistava edustaja ajattelusuuntaukselle nimeltä mekanismirealismi. Se on tällainen todella viileä, niin kuin mekanismi edellä menevä tapa katsoa maailmaa. Kyllä. Ja tässä viitekehyksessä inhimillistä vuorovaikutusta ei ollenkaan katsota sellaisten tunteiden tai moraalin sumentamien linssien läpi, vaan puhtaasti järjestelminä. Ikään kuin katsottaisiin oikeasti jotain koneistoa ja sen syy-seuraussuhteita, eikö niin? Just näin. Tämän syväsukelluksen tavoite on jopa, sanoisinko, hieman radikaali. Me halutaan purkaa se perinteinen, usein vähän sumea terapiajargoni. Se, mihin me kaikki ollaan tottunut tukeutumaan. Joo, josta tulee just nämä kommunikoi avoimesti heitot. Niinpä. Katsotaan ihmisten välistä vuorovaikutusta ikään kuin se olisi tietokoneen käyttöjärjestelmä. Me annetaan sinulle, siis juuri sinulle, joka tätä nyt kuuntelet, insinöörimainen ja tarkka työkalu. Eli työkalu nähdä tarkalleen, miksi ihmissuhteissa syntyy niitä toistuvia, raivostuttavia törmäyksiä. Kyllä. Ja mikä tärkeintä, miten ne korjataan mekaanisesti. Okei, puretaanpa tämä. Aloitetaan niistä äskeisistä hyvistä neuvoista. Miksi se kommunikoi avoimesti tuntuu kriisin hetkellä sellaiselta tyhjältä osoittimelta? Mitä meiltä jää oikein huomaamatta? Samalla minä piilotan koko sen valtavan ja monimutkaisen polun, joka oikeasti johtaa siihen tilanteeseen. Se on tosiaan vähän niin kuin ohjeistaisi rakentajaa sanomalla, rakenna talo. Mutta jättäisi antamatta kaikki piirustukset ja materiaalit. Just näin. Se päätepistesana kätkee ihan uskomattoman määrän kognitiivisia ja emotionaalisia operaatioita, joita sen tilan saavuttaminen vaatii. Joten mitä se avoin kommunikaatio oikeasti pitää sisällään, jos me avataan konepelti ja katsotaan sitä mekanismia? No essee purkaa tämän peräti 8 vaativaksi askeleeksi. Ja huomioi, nämä kaikki on usein tehtävä reaaliajassa ja vieläpä kovan paineen alla. Kuulostaa hengästyttävältä. Mitä ne on? Ensimmäiseksi sun täytyy ylipäätään huomata, mikä siinä tilanteessa on merkityksellistä. Toiseksi sun pitää pystyä erottamaan oma tunteesi uskomuksestasi. Odota, siis tuo jo yksinään on aivan valtava vaatimus. Erottaa tunne uskomuksesta keskellä riitaa. Niin on. Koska olen vihainen on tunne, mutta olen vihainen, koska yrität tahallasi nöyryyttää minua, on uskomus. Tuon erottaminen niin kuin sekunnin murto-osassa vaatii varmaan vuosien itsetutkiskelua. Sitä se todellakin vaatii. Mutta mennäänpä eteenpäin siinä listassa. Kolmanneksi sun täytyy tunnistaa, onko se mitä aiot sanoa pyyntö, rajojen asetus, kysymys vai kenties pelkkä havainto. Joo, aivan. Ja neljänneksi sun on ajoitettava se viesti oikein. Siis niin, jotta se toinen on ylipäätään kykenevä vastaanottamaan sen just silloin. Joo, tuo ajoitus on kyllä nimenomaan ihan klassinen kompastuskivi. Minulla voisi olla vaikka kuinka täydellisesti muotoiltu, äärimmäisen rehellinen ja rakentava viesti,
mutta jos mä laukasen sen silloin, kun toinen on just astunut ovesta sisään, kantaen 2 painavaa kauppakassia ja huutavaa taaperoa. Niin, se on ihan tuhoon tuomittu. Se viesti muuttuu automaattisesti hyökkäykseksi, ihan sama mitä sanoo. Kyllä. Ja sitten seuraavaksi, 5. askeleeksi, sun on sanoitettava se viesti niin, ettei se laukaise toisen puolustusmekanismeja. Okei, tää lista on pitkä. On. 6. askel on ehkä se kaikkein raskain. Sun täytyy pystyä sietämään se reaktio, jonka toinen osapuoli tuottaa. Olipa se sitten torjunta, viha tai suru. Ja vieläkö niitä on? 2 vielä. 7. on tarkistettava, menikö alkuperäinen viestisi perille halutulla tavalla. Ja lopuksi 8. askeleena sun on päivitettävä omaa toimintaasi sen palautteen perusteella. Vau. Siis kun me katsotaan 8 askeleen listaa, niin alkaa todellakin ymmärtää, miksi asiat menee niin usein pieleen. Niinpä. Sille ihmiselle, jolla tämä koko prosessi on jo asennettuna aimoihin natiivisti, jos käytetään taas tietotekniikkatermiä, eli tämä koko pino on asennettuna, se fraasi kommunikoi avoimesti on tosi kattava lyhennys. Joo, he vähän niin kuin napsauttaa nielessään pikakuvaketta ja sitten se ohjelma ajaa nuo 8 vaihetta taustalla salaman nopeasti. Just niin. Mutta entäs jos ihmisiltä puuttuukin ohjelmistosta osia, vaikka hän ei millään kestä toisen negatiivista reaktiota, eli se kohta 6 puuttuu kokonaan. Hänellähän tuo koko neuvo on pelkkä tyhjä osoitin, joku virheilmoitus. Kyllä, täysi virheilmoitus. Ja tämä muuten selittää myös sen havainnon, jota usein ihmetellään. Miksi ne ihmiset, jotka on niitä kaikkein sujuvimpia ja luontevimpia kommunikoijia, onkin usein aivan surkeimpia opettamaan sitä asiaa muille? Niin muuten onkin. Miksi niin on? Koska sujuvuus sokaisee ihmisen näkemään hänen omaa mekanismiaan, he on sisäistäneet sen prosessin niin syvälle selkärankaan, etteivät he enää edes näe niitä askeleita. Ahaa, he näkee ainoastaan sen päätepiste-sanan. Aivan. Ja tämä sokeus omalle toiminnalle johdattaakin meidät tämän meidän syväsukelluksen todelliseen ytimeen, eli siihen näkymättömään sääntökirjaan, jota me ihan jokainen kannetaan mukanamme. Mut hei, ennen kuin me mennään siihen, mun on ihan pakko vähän haastaa tätä perusajatusta. Anna tulla vaan. Mä nimittäin tässä mietin, että eikö tämä mekanistinen lähestymistapa vähän vie kaiken romantiikan ja inhimillisyyden tästä koko asiasta. Tuo on ymmärrettävä kysymys. Niin. Koska jos me katsotaan toisiamme vain algoritmeina, jotka ajavat jotain ohjelmistoa, ja sitten syöttävät toisilleen virheilmoituksia, eikö me vähän redusoida ihmisyys sellaiseen tosi kylmään ja kliiniseen muotoon? Toi on todella yleinen reaktio, mekanismirealismiin. Mutta jos mietitään todellisuutta, niin romantiikka ja läheisyys kuolee paljon nopeammin siihen asiaan, että me pidetään toisiamme moraalisesti viallisina. Aivan. Tossa on kyllä vinhaperä. Mikä tässä on kiehtovaa on se, että tämä viileä analyysi on itse asiassa äärimmäisen empaattinen työkalu. Se nimittäin vapauttaa meidät siitä raskaasta oletuksesta, että se toinen ihminen on jotenkin tahallaan ilkeä, itsekäs tai välinpitämätön. Joo, tuo käy kyllä täysin järkeen. Jos minun ei tarvitse koko ajan ajatella, että sä olet paha ihminen, vain ainoastaan ihminen, jolla on eri säännöt, niin eikä silloin tilaa jää paljon enemmän myötätunnolla. Juuri noin. Kun me ymmärretään, että meitä ohjaa erilaiset sääntökirjat, me voidaan lopettaa toistemme syyllistäminen. No mikä tämä näkymätön sääntökirja siis sitten on? Essay kutsuu sitä implisiittiseksi sopimukseksi. Se on kunkin ihmisen aivan oma, henkilökohtainen ja tiedostamaton perustuslaki. Se on ihan valtava verkosto oletuksia, jotka määrittelee sulle Määrittelee mitä tarkalleen? esimerkiksi sen, mitä on todellinen välittäminen, miten kunnioitusta osoitetaan, mitä oikeasti tarkoittaa aito tuki tai miten rehellisyys tulisi toiselle esittää. Okei. Ja tämä on ihan täysin näkymätön sille, joka sitä itse kantaa. Se on sulle vähän sama asia kuin vesi kalalle. Sä oletat automaattisesti, että sun säännöt määrittää sen, miten järkevät aikuiset tietenkin toimivat. Joo, toi tietenkin sana on se paljastava tekijä tässä. Mä olen kyllä huomannut tämän ihan omassakin elämässä. Tietenkin minulle ilmoitetaan heti, jos olet myöhässä. Tai tietenkin minun annetaan olla rauhassa, kun mä tulen jostain todella raskaalta työpäivältä kotiin. Aivan. Ne tuntuu susta sisäisesti katsoen ihan universaaleilla luonnonlailla. Ei siis sun mielipiteiltä, vaan joltain objektiiviselta totuudelta. Niinpä.
Ja tämä implisiittinen perustuslaki tulee itse asiassa näkyväksi tasan yhdessä ainoassa tilanteessa, silloin kun joku toinen ihminen rikkoo sitä. Ja siitähän se soppa syntyy. Kyllä, tästä syntyy sellainen kategoriavirhe, jolla on ihan tuhoisat seuraukset. Kun kumppanisi rikkoo sinun sääntöäsi, sä koet sen ihan poikkeuksetta moraalisena epäonnistumisena. Sä ajattelet, että hän loukkasi sua tahallaan. Mutta todellisuudessa kyseessä onkin perustuslaillinen törmäys. Nimenomaan perustuslaillinen törmäys. Molempien ihmisten omat sopimukset on sisäisesti aivan täysin koherentteja ja loogisia. Molemmat tuntuu sisältä päin itsestäänselviltä, mutta molemmat tulee silti rikotuksi toisen toimesta. Tämä on niin kuin kaksi erilaista perustuslakia yrittäisi hallita ihan samaa tilaa. Mulle tulee tästä ihan väistämättä mieleen tilanne, jossa kaksi ihmistä istahtaa samaan lautapelin ääreen. Oiva analogia, jatka vaan. No siis mieti, että toinen on pelannut koko pienen ikänsä pelkkää shakkia. Ja sitten se toinen on aina pelannut tammea. Ja ne katsoo ihan tarkasti samaa ruutulautaa. Se shakkipelaaja liikuttaa ratsuaan laudan yli ja tietenkin olettaa tekevänsä loistavan, täysin loogisen siirron. Joo. Ja sitten tammipelaaja katsoo tätä liikettä ja on ihan, että mitä ihmettä sinä oikein teet? Ei nappulat liiku noin, yritätkö sä tahallasi huijata mua? Tuo on ihan täydellinen vertaus. Ja molemmat osapuolet pitää toista joko huijarina tai sitten täytenä idioottina. Aivan. Vaikka ihan todellisuudessa kumpikin seuraa niitä omia sääntöjään ihan täydellisesti. Se ongelma ei todellakaan ole kummankaan moraalissa, vaan ihan vaan siinä, etteivät he ole synkronoineet näitä sääntökirjoja. Tismalleen. Jos me viedetään meidän koko parisuhde miettien, miksi se toinen on niin älyttömän huono shakin pelaaja, ymmärtämättä, että se oikeasti pelaa tammea, niin mehän ollaan ihan jatkuvasti vaan vihaisia. Tässä kohtaa homma menee todella mielenkiintoiseksi. Katsotaanpa, miltä nämä törmäykset näyttää arjessa. Hyvä idea. Jotta me voidaan todella ymmärtää nämä dynamiikat, on hyvä ottaa esimerkkejä. Esseessä itse asiassa esitellään useita todella konkreettisia törmäystestejä, näitä tilanteita, missä implisiittiset sopimukset oikein kirskuu vastakkain. Otetaan ne tarkasteluun. Aloitetaan ihan siitä testistä, joka liittyy omien tekojen perustelemiseen. Kun mä luin tämän esseen läpi, niin juuri tämä osui minuun ihan kaikkein kovimmin. Mitä tapahtuu, kun ihmisten näkemykset siitä, mikä ylipäätään on perustelu, eroaa ihan täysin? Tämä on kenties esseen ihan omaperäisin ja ravisuttavin havainto. Kuvitellaan arkinnetilanne. Toinen tekee jonkun ihan tavallisen virheen, vaikkapa unohtaa maksaa tärkeän laskun. Kun häneltä sitten kysytään asiasta, hän alkaa selittää syitä tapahtuneelle. Aivan. Miksi näin kävi? Just niin. Nyt toisen osapuolen perustuslaissa tällaiset perustelut otetaan aina oikeina perusteluina, siis faktana, ikään kuin kirjaimellisena totuutena ja mekanismina siitä, miten tähän tilanteeseen ylipäätään päälyttiin. Tyyliin, minulla oli valtava stressi töissä, unohdin avata se sähköpostin. Niin, mutta sitten sen toisen osapuolen implisiittisessä sopimuksessa nämä samat perustelut tulkitaankin poikkeuksetta sosiaalisina manöövereinä. Siis sosiaalisina manöövereinä. Kyllä. Ne nähdään vähän niin kuin kasvojen pelastamisena, vastuun välttelynä tai jopa ihan suorana yrityksenä hiljentää tai painostaa toinen osapuoli. Pysähdytäänpä tähän hetkeksi, koska tämä dynamiikka on ihan täysin tuhoisa. Ajattele nyt, miltä tämä tuntuu käytännössä. Minä kerron sulle täysin vilpittömästi, miksi minä tein virheen. Minun sääntökirjassa faktojen esittäminen on aitoa rehellisyyttä. Mutta sun sääntökirja kääntääkin sen ihan välittömästi pelkäksi selittelyksi. Joo, se iskee tosi kovaa. Mä koen siitä aivan valtavan episteemisen loukkauksen. Mun todellisuus ja kokemus mitätöidään ihan täysin ja mua pidetään suunnilleen valehtelijana. Ja samaan aikaan sä koet, että mä vaan syötän sulle jotain ylituotettuja epäilyttäviä selityksiä, enkä muka ota mitään vastuuta. Täsmälleen noin se menee. Ja se pahin juttu tässä on, että kumpikaan meistä ei oikeasti yritä manipuloida tai satuttaa toista. Me vaan koodataan se sama informaatio aivan eri tavalla. Tällainen toistuva oikosulku todellakin kuluttaa ihan minkä tahansa suhteen nopeasti loppuun. Mutta otetaan toinen, tosi yleinen törmäys, joka syntyy validoinnin ja analyysin välillä. Mikä se on?
No, toisen perustuslaki määrittää, että kun hän esittää huolensa, välittäminen tarkoittaa ihan ehdotonta läsnäoloa ja tunteen validointia ensin. Eli mitään vaan kuunnella ja olla läsnä. Joo, läsnäolo ensin. Mutta sen toisen perustuslaki näkee välittämisen aivan toisin. Hänelle välittäminen on sitä, että hän tarttuu heti siihen ongelmaan, alkaa analysoida sitä ja pyrkii ratkaisemaan sen nopeasti. Tuon on varmaan ihan jokainen joskus kokenut. Toinen kaipaa sellaista halausta ja sympatiaa, ja se toinen alkaa piirtää johonkin kuvitteelliselle valkotaululle prosessikaaviota siitä, miten asia hoidetaan parhaiten. Niinpä. Ja validoija tuntee itsensä torjutuksesi ja pitää sitä toista ihan tunteettomana robottina. Analysoija taas tuntee syvää epäoikeudenmukaisuutta, kun hän yritti kaikkin voimin auttaa ja vastaukseksi häntä vain haukutaan kylmäksi. Joo, tämä on ihan klassikko. Ja sitten meillä on vielä kolmas konkreettinen törmäys yksinolon lepuutuksena versus yksinolotorjuntana. Miten tämä tiivistyy? Kun stressi iskee kunnolla, toisen implisiikkinen sopimus pakottaa hänet vetäytymään täysin omiin oloihinsa. Se on hänelle ihan elintärkeä ainoa keino laskea kierroksia ja ladata akkuja. Mutta se hänen kumppaninsa sopimus voikin sanoa, että vaikeina hetkinä se selvä merkki turvasta on nimenomaan tukeutuminen toiseen ihmiseen. Joten kun toinen tulee sieltä raskaalta työpäivältä kotiin ja sulkeutuu makuhuoneeseen vaikka puoleksi tunniksi, niin tapahtuu taas tämä valtava kategoriavirhe. Lähentyjä kokee, että se makuhuoneen ovi paiskattiin suoraan hänen kasvoilleen, siis aivan selvä merkki torjunnasta. Joo. Ja yksin vetäytyjä taas on ihan täysin ymmällään siitä, miksi hänen elintärkeää taukoaan pidetään jatkuvasti hyökkäyksenä. Eihän kumpikaan esitä mitään roolia, kumpikin on aidosti loukkaantunut toisen tavasta osoittaa sitä välittämistä. Juuri noin se näyttäytyy. Mutta mitä sitten tapahtuu, jos näitä sääntöjä ei ikinä koskaan sanota ääneen, vaan toinen osapuoli yksinkertaisesti vaan pakotetaan mukautumaan toisen sääntöihin? Nyt me ollaan ihan asian ytimessä. Jos näitä asioita ei ylipäätään ymmärretä yhteensopivuusongelmana, toinen osapuoli nostaa oman relaatioprotokollansa ikään kuin suhteen universaaliksi oletukseksi, jota kummankin on vaan pakko noudattaa. Ja mitä siitä seuraa? Tällöin tämä toinen osapuoli joutuu tilaan, jota essei kutsuu maskiksi tai maskaukseksi. Hän joutuu siis jatkuvasti ajallaan sitä ei-natiivia käyttöjärjestelmää, ja se, usko tai älä, maksaa paljon. Tietokonemaailmassahan emulaattorin ajaminen, eli vaikka se, että sä yrität ajaa Windows-ohjelmaa Mac-tietokoneella, se syö ihan valtavasti prosessoritehoa, se tekee koneesta hitaan. Millainen tämä metabolinen kustannus sit ihmiselle on? Miltä se maskaus tuntuu arjessa? Se on ihan hirveän uuvuttavaa. Ei se todellakaan ole ilmaista. Maskausprosessi vaatii toisaalta huomattavaa metabolista kustannusta. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että sun on ihan koko ajan suoritettava sellaista repressiota, eli tukahdutettava sun omat luontaiset ja automaattiset reaktiot. Okei, se kuulostaa raskalta. Annettava mielessäsi omia viestejä jatkuvasti vieraalle kielelle, ja mikä pahinta, sun on oman toiminnan osalta harrastettava ihan herpaantumatonta tarkkailua. Se on just sitä munonkuorilla kävelyä, mistä ihmiset usein puhuvat, kun he on ihan täysin palaneet loppuun parisuhteessaan. Se joudut jatkuvasti esittämään jotain versiota itsestäsi, jonka uskot toisen haluavan nähdä. Täsmälleen. Ja tästä me päästään esseen kenties keskeisimpään havaintoon. Haluan nostaa tämän esiin oikein painokkaasti. Kommunikaatiomenetelmä, joka vapauttaa toisen maskeerauksesta, voi muuttua toisen maskiksi. Vau, odota, tuo pitää vähän aikaa pureskella. Siis kommunikaation metodelma, joka vapauttaa toisen maskeerauksesta, voi muuttua toisen maskiksi. Tuo oikeastaan rikkoo ihan täysin sen illuusion, jota meille usein myydään. Me ajatellaan, että jostain löytyy sellainen objektiivisesti oikea tapa kommunikoida. Kompromissi ei olekaan sitä, että me löydetään oikea tapa, vaan usein käy niin, että se terapeuttisesti oikea tapa pakottaa toisen tällaiseen uuvuttavaan roolisuoritukseen. Kyllä. Jos me väkisin pakotetaan analyyttinen ongelmanratkaisija omaksumaan pelkän validoijan roolin, koska se on mukamas terapeuttisempaa, niin me todellakin vapautetaan toinen ihminen. Mutta me pakotetaan se analysoija elinikäiseen teatteriesitykseen. Hän ei saa ikinä reagoida asioihin niin kuin hänelle itselleen olisi luontaista. Joten mitä tämä kaikki tarkoittaa?
Jos me ei oikein voida luottaa näihin päätepistesanoihin, emmekä me missään nimessä saisi pakottaa toista omaan käyttöjärjestelmäämme maskauksen uhalla, miten ihmeessä me ikinä saadaan asiat toimimaan? Siihen on onneksi ratkaisu olemassa. Mekanismirealismin tarjoama ratkaisu tähän on nimeltään jaettu sopimus, eli englanniksi shared skeleton. Jaettu sopimus. Millainen se on? Se on kahdenvälinen, täysin eksplisiittisesti neuvoteltu korjausliike. Mutta tämä arkkitehtuuri rakennetaan aina törmäyksen varalle, ikään kuin rauhan aikana. Se ei todellakaan nojaa terapiajargoniin, vaan ihan tarkkaan spesifikaatioon. Miten sellainen oikein tehdään? Hyvä artikla tässä jaetussa sopimuksessa nimeää itse asiassa 4 asiaa. Ensimmäinen on laukaisin, eli ihan puhtaasti se, mikä tilanne aiheuttaa sen törmäyksen. Okei, laukaisin. Mikä on toinen? Toinen on odotettu käyttäytyminen, eli mitä kumpikin tekee, kun se laukaisin aktivoituu. Kolmas on sitten vastavuoroinen velvoite. Tämä tarkoittaa sitä, mitä molemmat joutuvat sietämään tai tekemään. Ja mikä on se 4. kohta? 4. on onnistumisen mittari. Mistä me siis aidosti tiedetään, että tämä sopimus toimi? Nyt ihan pakko kysyä, tarkoittaako sitä oikeasti sitä, että meidän pitää laatia jokin aivan valtava Excel-taulukko jokaisesta kotityöstä, oven avauksesta ja sanavalinnasta? Koska kuulostaa kieltämättä aika raskalta paperin pyörittelyltä. Ei missään nimessä. Täydellistä eksplisittisyyttä ei vaadita, ei todellakaan. Luojan kiitos. On tärkeää muistaa, että useimmat implisiittiset oletukset saavat ja niiden täytyiskin pysyä täysin hiljaisina. Miksi? Koska ne toimivat suurimman osan ajasta aivan loistavasti. Aivan. Eli keskitytään vaan niihin ongelmiin. Juuri näin. Jaettua sopimusta sovelletaan ainoastaan niihin kohtiin, jossa tulee jatkuvasti niitä toistuvia vaurioita. Eikä sillä muodolla ole yhtään mitään väliä. Sitä ei tarvitse paperille kirjata. Se voi olla vain puhuttu sopimus keittiön pöydän ääressä. Ainoa testi tälle on täysin pragmaattinen. Toimiiko seuraava kerta toisin? Miten tämä ratkaisisi vaikka sen aiemman validointi vastaan analyysitörmäyksen? Tosi hyvä kysymys. Tässä ratkaisussa validoija voisi esimerkiksi oppia viivyttämään omaa tarvettaan pelkkään empatiaan ja hyväksyä, että se analyysi on kyllä kohta tulossa. Analysoija taas oppii jaksottamaan omaa prosessiaan paremmin. Eli kumpikaan ei kuitenkaan tukahduta omaa ydintään. Nimenomaan. Kumpikaan ei tukahduta sitä omaa ydintään, vaan he luovat yhdessä yhteisen protokollan. Esimerkiksi sovitaan, että annetaan ensin 10 minuuttia täyttä tukea ja sen jälkeen aletaan yhdessä analysoimaan ja etsimään ratkaisuja. Vau! Vedetäänpä hieman näitä lankoja yhteen suoraan sinulle, joka meitä siellä tänään kuuntelet. Sä et todellakaan tarvitse mitään taikavoimia ollaksesi ajatusten lukija, eikä sun tarvitse pitää toisen ihmisen täysin erilaisia reaktioita moraalisina hyökkäyksinä sinua kohtaan. Aivan. Kun sä kerran ymmärrät, että tässä onkin oikeastaan kyse käyttöjärjestelmien yhteensopivuusongelmasta, eli näistä meidän implisiittisistä sopimuksista, sä voit oikeasti lakata tuhlaamassa kaikkea sitä energiaa syyllisten etsimiseen. Kukaan ei tässä pelaa tahallaan väärin. He vaan sattuvat pelaamaan ihan eri peliä. Ja sit sä voit vain aloittaa uuden jaetun sopimuksen rakentamisen. Tästä nouseekin mieleen yksi uusi, vähän tätä esseitäkin pidemmälle menevä ajatus, jonka mä haluaisin jättää sulle pohdittavaksi. Mietipä tätä. Mitä jos ne kaikkein vahvimmat ja kestävimmät ihmissuhteet eivät olekaan niitä, joissa ihmiset ovat ihan luonnostaan täydellisen yhteensopivia? Mitä tarkoitat? Mitä jos ne ovatkin niitä suhteita, jotka ovat todella kohdanneet ne omat syvimmät perustuslailliset kriisinsä, purkaneet ne rohkeasti osiin ja rakentaneet niihin kaikkein tarkimmin suunnitellut jaetut sopimukset? Ehkä se kitka, jota me koemme, ei olekaan koskaan merkki epäonnistumisesta, vaan oikeastaan se on koko sivilisaation perusmateriaalia. Tuo kääntää kyllä ihan kaiken ylösalaisin. Kitka ei olekaan epäonnistumista, vaan se on se aivan puhdas raaka-aine. Kiitos, että vietit taas aikaa se meidän kanssamme tämän syväsukelluksen parissa. Ja todellakin selkeyttä kaikkiin tuleviin neuvotteluihin.